repakki lantala. Ja tuohon pitää ottaa pyydettä ja esteitä. Sitten siellä on tää laituri. Mennäänpäs tallin sisään. Mutta ennen kuin me menemme tallin sisään, katsomme tämä. Siinä on sitten meidän koirien nimet. Roope, Lincoln, Jackson, Velma, Jack, Jux. Sitten siinä on vähän toinen voi ottaa. Sitten noita. Sitten tuolla on vähän tommosia loimeja. Siinä on sitten Lincoln. Tämä tässä. Sielläkin pystyy siivoon harjaamaan ja pesemään hevosta, mutta se ei ole nyt käytössä. Se ei ole nyt käytössä, joten ei saa. Tässä on meidän omistajan pöytä, ruokia. Sitten tuolla on koiran ruokaa, heinää, sitten suolakiviä ja noita. Sitten siinä on meidän uusi kissa. Ja nyt mennään pääsään. Nyt olemme täällä sisällä. Ja tänään tässä on taas meidän prinsessakoira Velma. Meidän prinsessakoira Velma. Ja sen uusi nimi on Velma. Joo. Sitten ovi taas aukeaa tälleen. Tuosta. Talli. Houslandin talli. Sitten mennään tänne sisälle. Nähdään. No niin, sitten siinä on taas suklaaeppu. Suklaaeppu on sitten taas 8-vuotias, kun näkee tuolta. Siinä ei näe kyllä eppun nimeä nyt, koska se on pinkillä. Sitten siinä on Into, hänen varsensa. Sitten se on 1,5. Sitten täällä on Berditta, 8-vuotias ehkä. Joo. Vanilja. Polvatta. Sulon karsina, Tinon karsina, Salapellan karsina. Sitten siinä on meidän pikkuinen varasto. Sen suolakivien niin kuin olette nähneetkin. Sitten siinä on taas meidän laituri. Täällä on minun huoneeni ja minun veljeni huone. Eli Roopen. Minulla on tuo isompi. Tämä on minun sinkku. Niin kuin olette ennenkin nähneet. Hänen sänkynsä. Sitten täällä on hänen huone. Omistajan huone. Täällä on meidän tarha. Olette nähnytkin. Tarha. Joo, se aloitetaan tästä. Te näette meidän Jukuma. Se on kiikka. Tällä hetkellä täällä on ainoa suklaa. Nyt koska suklaa nyt on ainoa hetkä täällä tarhassa. Varassa. En tiedä kyllä sen ikää. Se on uusi, vanha. Sitten tässä on lumi. Sitten meidän lainaheppa taas vielä. Täällä on Ranska. Siellä on kuiskuttaa sitten karkki. Tamma. Ori. Minäkin olen poi. Tamma ja ori. Ori. Tamma. Kiitos, että katsoitte meidän elokuvan tässä näin. Esittelen ja toivon, että tykkäisitte.